Niin, oikein hyvää maanantai-iltaa minunkin puolestani. Ja tämä iltahan alkoi oikein armollisesti ja levollisesti, kun diplomi-insinöörilläkin on vaikeuksia käyttää näitä nykyaikan aparaatteja, niin sehän syvästi lohduttaa meitä, eikö totta? Ja silti tämä Antin esittely ja tästä uudesta digiraamatusta on varmaan hyvin hyödyllinen, mutta vanhassa usein varaa parempi sitten, niin kuin otettiin kirjasta kohdat esille ja kuulimme mielenkiintoista näkökulmaa. Raamatussa tosiaan en malta olla sen verran liittymättä, että myöskin meidän seuraavassa luennossa, kun puhutaan ilmestyskirjan kuvasta kadotuksesta ja taivaasta, niin jälleen puu tulee hyvin keskeiseksi uudessa taivaallisessa kaupungissa. Mutta nyt tänä iltana me perehtyisimme tähän ilmestyskirjan 7 seurakunnan kirjeisiin siinä kirjan alkupuolella. Ja todettakoon vielä, niin kuin jo viime kerralla totesimme, että ilmestyskirja on tietysti hyvin herkkä Uuden testamentin kirja, jota on tietysti ihmetelty monella tavalla ja tulkittukin hyvin eri tavalla vuosisatojen ja vuosikymmenten aikana. Ja paikkapaikon tietysti kirja on erittäin vaikeasti tulkittavissa, kyllä se täytyy rehellisesti myöntää, mutta nöyrästi me sitä lähestymme. Ja niin kuin Lutherkin sanoi aikanaan, että jos on joku kohta, mitä et ymmärrä, niin nosta hattua ja mene ohitse. Ehkä se myöhemmin sitten avautuu sinulle. Ja tietysti hyvä on palata vielä siihenkin, että millä tavalla me nyt sitten tänä iltana tulkitsemme ilmestyskirjaa. No, joku saattaa säikähtää, kun puhutaan Raamatun tulkitsemisesta ja sanoo, että ei minä mitään tulkitse, että minä luen Raamattua. Mutta tällä tulkitsemisella tarkoitetaan sitä, että joka ei ole minusta mikään uhka ollenkaan, vaan vuosisatojen aikana on hioutunut kristittyjen erilaisia yhteisiä käytänteitä ja tapoja ymmärtää Raamattua. Meidän luterilaisina tietysti on hyvin keskeistä se, mitä Kristus on Raamatussa, punaisena lankana kaiken keskuksena. Ei niin, etteikö muutkin kristityt pitäisi tätä tärkeänä, mutta se on ollut meille hyvin semmoinen paavalilaiseen opetukseen pitäytyen. Ja tässä kun nyt käymme läpi näitä 7 seurakuntakirjettä, niin tässä oikeastaan liityn 3 tällaiseen tulkintaperinteeseen. Ensimmäinen on tällainen traditiohistoriaalinen tulkintatapa, joka nyt yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että me huomaamme, että aika monessa kohden ilmestyskirjan kirjoittaja Johannes viittaa ja liittyy vanhan testamentin juutalaisuuden ja vanhan testamentin tapahtumiin yleensä. Sitä tarkoitetaan tällä traditiohistorialla nyt noin yksinkertaistaen. No, toinen näkökulma on sitten ajan historia. Eli tässä on mielenkiintoista nyt nähdä näitä, kun käymme läpi näitä kaupunkeja, että nehän olivat todellisia kaupunkeja vähässä Aasiassa nykyisen Turkin alueella. Ja monien rauniot on vielä tänä päivänä nähtävissä. Ja tämä ajan historia vaikuttaa tähän Johanneksen kirjoittamistyyliin kyllä, koska hän hakee vertauskuvia niiden kaupunkien elämänmenosta, niin kuin kohta huomaamme. Ja kolmas sitten ehkä se kaikkein tärkein ja herkin on tietenkin tämä niin sanottu eskatologinen tulkinta, eli tässäkin näkyy ihan selvästi, että tämä kaiken päämäärä tämän elämän jälkeen, Jumalan todellisuus, johon ylösnoussut Kristus sitten monella tavalla viittaa, kun hän Johannekselle näyttää tätä näkyä, jonka Johannes saa tehtäväkseen sitten kirjoittaa ylös siihen muotoon, jonka me nyt tunnemme sitten Uuden testamentin ilmestyskirjana. Ja viime kerralla jo totesimme, että ilmestyskirjan voi jakaa yksinkertaisesti 2 pääjaksoon. Totta kai se voi jakaa paljon yksityiskohtaisemminkin. Mutta tämän luennon teemana on siis ensimmäisestä 3 lukuun käsittävät kirjeet 7 Aasian seurakunnalle, jotka olivat siis historiallisia seurakuntia
varhaiskristillisenä aikana. Ja sitten luvusta 4 aina luvun 22 loppuun on sitten näiden väkevien ilmestysten ja näkyjen sarja, josta me sitten ensi kerralla marraskuun 9. toivon mukaan saamme sitten jonkun näytteen, mutta ei tietenkään tyhjentäen ilmestyskirjaa. Ja nyt kun me näitä 7 lähetyskirjettä, jotka on osoitettu vähän asian nimeltä mainitulle kaupunkiseurakunnille, tutkimme, niin tietysti palaamme viime kertaan siinä mielessä, kun puhuimme luvuista ja symboleista, että tässäkin tämä luku 7 nyt ei ole mikään matemaattinen luku ensisijaisesti, vaan se kuvaa vertauskuvallisesti pyhää täydellisyyttä, eli 7 seurakuntaa ilmentää tässä koko silloista kristikuntaa. Ja tämä on hyvä pitää niin kuin mielessä. Ja siihen palaamme tässä vielä. Edelleen tässä ensimmäisessä näyssä on muutama yksityiskohta, 7 kultaista lampujalkaa. Jälleen tämä luku 7 kuvaamassa tällaista täydellisyyttä, jonka keskellä on henkilöhahmo, Johannekselle ilmestynyt Kristus. Voidaan sanoa, että on seurakuntansa keskellä, kun hän on näiden 7 lampujalan keskellä. Ja näitä lampunjalkojahan verrataan myöskin näille seurakunnille, että kullakin seurakunnalla ikään kuin on oma lampunsa, jota pitää vaalia. Ja tästä me hyvin voimme katsoa, liittyen nyt tähän niin sanottuun traditiohistorialliseen tulkintaan, että me löydämme Danielin kirjan 7. luvusta, jakeesta 9 kohdan. Kun minä sitä katselin, istuivet asetettiin paikalleen ja iankaikkinen istuutui. Hänen pukunsa oli valkea kuin lumi ja hänen hiuksensa ja partansa kuin puhdas villa. Hänen valtaistuimensa oli tulen liekkejä ja sen pyörät olivat palavaa tulta. Daniel kuvaa tätä vanhinta, jolla ymmärretään siis tietysti Israelin Jumalaa, Jahvea. Ja tässä itseänsä Jumalaa kuvataan näin, ja niin kuin me huomaamme, niin ilmestyskirjassa ylösnoussutta Kristusta kuvataan aivan samoin vertauskuvin. Ja kun tässä vielä puhutaan kasvojen hohteesta, niin kuin Jumala hohti valkeutta, niin myöskin nyt ylösnoussut Kristus. Ja sitten tässä, kun puhutaan tästä kaksiteräisestä miekasta, niin mehän muistamme tämän Paavalin Efesolaiskirjeen lopun, jossa hän puhuu tästä hengellisestä varustautumisesta ja hengen varusteista toteamalla, että pukekaa yllenne Jumalan sota-asu, täältä se löytyy. Ottakaa siis yllenne Jumalan taisteluvarustus, niin että kykenette pahan päivän tullen tekemään vastarintaa ja selviämään taistelussa pystyssä pysyen. Ja niin edelleen. Sitten hän toteaa, että ottakaa pelastuksen kypärä ja ottakaa hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja niin kuin vanhastaan on ymmärretty, että kaksiteräinen miekka kuvaa Jumalan sanan kahta puolta, lakia ja evankeliumia vertauskuvastossa. Mutta tässä kohden on hyvä myöskin muistaa se, kun kuvataan Kristusta tällaisena taivaallisena hahmona 7 lampujalan keskellä, että se hohde, mikä hänestä lähtee, on itsensä Jumalan hohdetta. Toisin kuin Mooseksen kasvot, jotka nekin hohtivat, kun hän palasi Siinain vuorelta saatuaan 10 käskyä, mutta Mooseksen kasvot hohtivat ikään kuin kuu hohtaa auringonvaloa. Niissä itsessään ollut sitä hohdetta, mikä tässä Kristuksen kasvoissa, niin kuin sitten Danielin kirjassa itsensä Jumalan kasvoissa on ollut ja on. Niin, sitten tällaisen voimakkaan näyn ja kuvan keskeltä lähtee sitten nämä lähetyskirjeet etenemään, jossa siis kutakin seurakuntaa neuvotaan kyllä erikseen,
ja voimme sanoa hyvin henkilökohtaisesti, mutta samalla sitten kehotetaan ottamaan vaarin koko kirjan sanomasta, siis koko ilmestyskirjan sanomasta. Ja senkin me huomaamme aika helposti, että tällä kirjeellä 7 seurakunnalle, näillä kirjeillä on hyvin yhdenmukainen muoto, jäsenys ja tyyli. Ja voidaan sanoa ja ajatella, että Johanneksella oli ainakin 5 eri syytä kirjoittaa tämä näky ylös. Ensinnäkin kiertokirjeen lähettäminen sen ajan kaupunkeihin takaisin niille laajan julkisuuden. Aivan niin kuin Paavalikin aloitti usein työtään kaupungeista, johon ihmiset kokoontuivat ja toreilla käytiin keskustelua. Sieltä usein kaikki uudet aatteet ja myöskin uskonnolliset viestit levisivät maaseudulle. Näin tässäkin voimme ajatella, että nimenomaan on kaupunkiseurakunnat valittu kirjeiden kierto, ja nämä on ollut kiertokirjeitä, niin kuin yleensä Uuden testamentin kirjeet, että niitä on luettu sitten eri seurakunnissa. Ja näin on saatu aikaan laajaa julkisuutta niille. Toiseksi Johannes tunsi näiden kaupunkien olosuhteet myöskin, niin kuin me tässä kohta huomaamme, ja hän käytti myöskin näitä kaupunkien tätä yleistä ilmettä tällaisena vertauskuvien lähteenä. Kolmanneksi hän tunsi myöskin seurakuntia uhkaavat vaarat ja käsitteli niitä vaaroja tietenkin toivoen voivansa vaikuttaa seurakunnan hengelliseen tilaan. Neljäs syy tietysti oli se, että Johannes kirjeensä avulla, niin kuin jo viimeksi puhuimme, niin nimenomaan halusi toivoa ylläpitää. Ilmestyskirjahan on toivon ja rohkaisun kirja, joka tietysti ilmenee tällaisena vertauskuvina ja ikään kuin salaisina merkkeinä, kun ei voitu suoraan puhua evankeliumia siinä historiallisessa tilanteessa, missä oltiin. Mutta valitut ymmärsivät ja kokivat toivoa ja rohkaisua, niin kuin tässä kohta huomaamme ihan konkreettisesti. Ja 5. syy oli tietysti kaikkein tärkein, kun itse ylösnoussut Jeesus oli antanut Johannekselle tämän tehtävän kirjoittaa. Ja näin me käymme nyt sitten läpi 7 seurakuntakirjettä noin lyhykäisesti pääpiirteissäin. Ja aloitamme tästä Efeson seurakunnasta, joka oli aikanaan suurin ja virein vähän Aasian kaupungeista. Ja tälle me voisimme antaa vaikka otsikoksi ensirakkaudesta luopuneet. Ymmärtääkseni siellä on ollut jaossa myöskin se karttalehti, josta voitte seurata näiden kaupunkien sijaintia ja myöskin niitä ilmestyskirjan kohtia, jotka esittelevät kunkin seurakuntakirjeen. Ja Efesoa kutsuttiin myöskin Aasian valoksi, joka viitannee kaupungin sijaintiin valtateiden risteyksessä. Efesos oli rannikkokaupunki ja myöskin kaupan keskus. Ja siellä oli muun muassa Artemin temppeli ja keisarin kultti oli siellä hyvin keskeistä. Ehkä joku teistä on käynytkin tämän päivän Efeson raunioilla, jossa näkyy näitä keisarin patsaitakin, josta on pää poikki, koska aina vaihdettiin sitten vaan päätä. Muuten sitten patsas pysyi suunnilleen samanlaisena, niin se oli sen ajan rationalisointia, kun keisari vaihtui. Se on yllättävän hyvin se kaupunki niin kuin säilynyt siinä mielessä, että saa mielikuvaa, mitä oli antiikin kaupungit. Meri on paennut tosin kauaksi, mutta esimerkiksi amfiteatteri on siellä yllättävän hyvin säilynyt, josta apostolien teossa kerrotaan Efeson kokouksesta, jossa oli niin kova meno päällä, että kaikki ei tiennyt edes, miksi oltiin kokoonnuttu, mutta oli kuitenkin kokousta. Pidettiin siihenkin maailman aikaan, niin kuin nykyäänkin, näitä monia mielenilmauksia ja kiistakeskusteluja. Ja tosiaan kaupungissa oli hyvin tämmöinen moni-ilmeinen uskonnollisuus. Tämä on tätä ajan historiaa sitten, joka antaa meille tietynlaista taustaa tähän. Efeson seurakunta saa siis tosiaan kiitosta siitä ensinnäkin, että se ei ole suvainnut niin sanottuja pahoja ihmisiä. Tämä nikolaittain lahko tai ryhmä oli näitä niin sanottuja pahoja ihmisiä, jotka uhkasivat kristillistä seurakuntaa ja johonka Johannes tässä nyt viittaa.
Ja tämän lahkon keskuudessa ja piirissä ihannoitiin yhteisomistusta ja tämmöistä hyvin vapaamielistä elämää. Yhteisomistus ei koskenut vain taloudellista yhteisöllisyyttä, vaan myöskin esimerkiksi yhteisön naisia pidettiin yhteisinä. Ja tämä kultti oli avoimessa vuorovaikutuksessa pakanallisuuden kanssa. Ja erityisen ongelmallista tässä Efeson seurakunnassa oli sitten se, mikä varhaiskristillisyydessä oli yleensä hyvin herkkä kohta, tämä epäjumalille uhratun lihan syöminen. No tässä me tullaan tähän niin sanottuun traditiohistoriaan. Elikkä, ja voimme lukea täältä apostolien tekojen 15. luvun hyvin keskeisen kohdan, niin sanotun apostolisen kokouksen päätöksiä, jossa todettiin näin: Pyhä Henki ja me olemme nähneet hyväksi, ettei teidän kannettavaksenne pidä panna mitään taakkaa. Annamme ainoastaan nämä välttämättömät ohjeet. Karttakaa epäjumalille uhrattua lihaa, samoin verta ja sellaista lihaa, josta ei ole verta laskettu, sekä haureutta. Kun näitä vältätte, kaikki on kohdallaan. Voikaa hyvin. Eli tässä karsittiin juutalaisia perinnäissäännöksiä niin kuin hyvin pitkälle, mutta näihin haluttiin pitäytyä, ja nyt tämä nikolaittain lahko sitten rikko tätä hyvin keskeisiä asioita kohtaan. Ja oli tietysti muutenkin tällainen vapaamielinen, ja näin ollen lahko oli irtaantunut tästä varhaiskristillisyyden pääuomasta, kristuskeskeisestä opetuksesta, ja oli saanut vaikutteita eri pakanallisista suunnista ja myöskin tietysti varmaan keisarin palvonnasta, joka niin kuin oli hyvin vahvasti esillä, niin kuin edellä totesin. Varsinainen kritiikki Johanneksella kuitenkin kohdentuu seurakuntalaisten keskuudessa ilmenevään hengelliseen kylmyyteen, luopumiseen ensirakkaudesta. Tämä on sellainen käsite, jota on usein viljelty hengellisissä puheissa ja ihmetelty, että mitä on ensirakkaus tai ensimmäinen rakkaus tai miten se nyt käännetäänkin. Voisimme ajatella näin, että nämä harhaopit olivat tuoneet seurakuntaan Efesoksessa toisaalta opillista kiivautta, että tällainen keskinäinen rakkaus oli hiipunut, niin kuin toisen luvun jakeessa 4 ja 5 Johannes kirjoittaa näin: Mutta sitä en sinussa hyväksy, että olet luopunut ensiajan rakkaudesta. Muista siis, mistä olet langennut ja käänny, ja palaa tekemään ensiajan tekoja. Ellet tee parannusta, minä tulen luoksesi ja siirrän lamppusi paikaltaan. Eli kyse ensirakkaudesta tai ensiajan rakkaudesta voisi olla myöskin, että on luovuttu seurakuntayhteydestä ja siitä yhteisöllisyydestä, joka vallitsi silloin, kun oltiin tultu herätykseen ja oltu kasteella. Tai sitten se voi viitata armolahjojen väheksymiseen, nyt kun seurakunta oli kasvanut ja organisoitunut tässä muuttuneessa elämäntilanteessa, niin tällainen veljien ja sisarien välinen lämmin yhteys oli muuttunut jotenkin kylmäksi, ja ehkä sillä tavalla oli ruvettu väheksymään näitä henkilahjoja, joita kenellä tahansa saattoi seurakunnassa olla. Ja ehkä korostui jotkut tietyt, niin kuin viratkin alkoi vähitellen muotoutumaan. Ja erilainen tämmöinen hierarkia tunki mukaan. Tässähän puhutaan siis yhteisön, seurakunnan ensirakkaudesta. Useinhan me tätä ajattelemme myöskin hyvin henkilökohtaisesti. Ja varmaan näinkin voidaan ajatella, että silloin kun uskoon tulimme, niin asiat olivat niin ja niin, ja nyt tuntuu, että on väljähtynyt. Mutta keskeistä tässä on sitten kuitenkin kehotus palaamaan, tekemään parannusta. Toinen lähetysseurakunta on tässä nyt Smyrnan satamakaupunki, joka sekin sijaitsi valtateiden varrella. Ja voidaan sanoa, että tässä on
kysymys köyhästä yhteisöstä, joka oli kuitenkin rikas. Smyrnan kaupunki oli Homeroksen kotikaupunki ja kulttuurielämästä hyvin tunnettu. Smyrnassa oli Aasian suurin teatteri sekä Rooman hallitsijoille ja epäjumalle rakennettuja pyhäkköjä. Ja kaupungissa oli myöskin juutalainen synagoga. Ja nyt tässä Johannes näkee, että Smyrnan seurakuntaa uhkasi kaksi vaaraa. Roomalaismielisyys oli tuonut muassaan tämän keisarin palvonnan, jota edellytettiin usein hyvinkin ehdottomasti ja väkivaltaisesti. Ja toinen uhka nousi sitten vihamielisten juutalaisten keskuudesta, jotka kiistelivät kristittyjen kanssa. Ja kristit olivat joutuneet uskonsa tähden herjausten kohteeksi ja taloudellistikin elettiin ahtaalla. Mutta siitä huolimatta hengellinen elämä Smyrnassa oli rikasta ja seurakuntaa ei lainkaan moitita, vaan Johannes ainoastaan varoittaa edellä kuvatusta kahdesta vaarasta. Eli vaikeuksien keskellä tulee säilyttää uskon rohkeus loppuun asti, niin kuin toisen luvun jakeessa 10 Johannes kirjoittaa. Älä yhtään pelkää sitä, mitä joudut kärsimään. Saatana on sulkeva muutamia teistä vankeuteen, jotta tätä koetaltaisiin, että joudutte ahdinkoon 10 päiväksi. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle voiton seppeleeksi elämän. Tämäkin jae on usein hyvin paljon siteerattu hautajaisissakin, joka on siis hyvin, hyvin kaunis kuva juuri tästä taivasodotuksesta ja tästä eskatologisesta näystä, että me emme kilvoittele vain tämän elämän ajan, vaan me tähtäämme seurakuntaelämällä, että matka jatkuisi aina ajanrajan tuolle puolelle ja me pääsisimme perille. Ja näin ollen Johannes valaa tässä uskon rohkeutta seurakuntaan. Ja sitten hän käyttää tässä aika erikoista vertausta, jos huomasitte, kun hän puhuu tämmöistä 10 päivän ahdingosta. Ja jos katsomme taas Vanhan testamentin puolelta, eli Danielin kirjan, Danielin kirjan ensimmäisessä luvussa, se on tällainen mielenkiintoinen kuvaus. Jakeessa 12. Mä voin lukea sitä vaikka vähän enemmänkin siinä. Nimittäin Daniel, hän oli ystäviensä kanssa päässyt tämän kuningas Nebukadnessarin hoviin. Ja kuningas pyysi, että heistä pidetään hyvää huolta. Mutta Daniel kuitenkin päätti, ettei saastuttaisi itseään kuninkaan pöydän herkuilla ja viineillä. Ja hän pyysi yli eunukilta lupaa, että hän ei näin tarvitsisi tehdä. Tämä yli eunukki hän oli siis tämän kuninkaan tämmöinen korkea virkamies, joka hoiti näitä käytännön talousasioita. Jumala oli antanut Danielin päästä yli eunukin suosioon ja ystävyyteen. Mutta yli eunukki sanoi Danielille, kuningas itse on määrännyt teidän ruokanne ja juomanne. Pelkään hänen näkevän, että kasvonne ovat kalpeammat kuin toisten teidän ikäistenne poikien, ja silloin minä teidän takianne joudun hengelläni vastaamaan asiasta kuninkaalle. Ja sitten tulee tämä kohta. Daniel sanoi valvojalle, jonka ylieunukko oli määrännyt pitämään huolta Danielista, Hanajasta, Misaelista ja Asariasta. Saisimmeko sentään koittaa 10 päivän ajan? Antakaa meille pelkkiä kasviksia syötäväksi ja vain vettä juotavaksi. Katsotaan sitten, miltä me näytämme ja miltä näyttävät ne pojat, jotka syövät herkkuja kuninkaan pöydästä. Tee sen jälkeen palvelijoillesi niin kuin parhaaksi näet. Valvoja suostui tähän ja antoi heille 10 päivää aikaa. Ja tässä on mielenkiintoinen liittymäkohta
siinä mielessä, että tällainen 10 päivän ajanjakso, tietynlainen koetuksen aika. Tässä Johannes käyttää sitä niin kuin hyväkseen. Juutalaiset tunsivat tätä kirjoituksia ja kertomuksia, että he ymmärsivät tätä traditioa, miten Danielin ja kumppaneiden oli käynyt hyvin, kun he eivät syöneet juutalaisilta kiellettyä ruokaa. Tämä voi olla vähän vaikea meidän aina ymmärtää tätä ruokakulttuuria ja sen uskonnollista merkitystä. Ja tässä kun puhutaan viimeisistä ajoista ja näistä kristittyjen kärsimyksistä, jotka ovat ikään kuin 10 päivää kestäviä. Eli kaikella kärsimykselläkin on määrä aikansa, joka voi tuoda sitten voiton, kun olemme uskollisia kuolemaan asti. No sitten Bergamon seurakunnalla oli keskeinen asema myöskin Aasian seurakuntien keskuudessa. Bergamon, se oli provinssin pääkaupunki, ja siellä oli noin 250 000 asukasta, vähän niin kuin melkein Tampereella tänä päivänä. Ei nämä ihan pieniä kaupunkeja kaikki olleet. Monista kaupungin loistavista rakennuksista merkittävin oli Akropoliilla sijaitseva Zeus-jumalan alttari. Akropoliihan on kaupunkien korkea, usein rannikolla oleva. Ateenassahan se on hyvin tuttu, tämä Akropoliis-kukkula. Ja tämä pyhäkköalue, siis Zeus-jumalan alttari, sai nimekseen Saatanan valtaistuin. Siis kristittyjen piirissä. Ja seurakuntalaiset eivät kieltäneet uskoaan Kristukseen. Siihen viittaa myöskin tämä marttyyri Antipaksen kohtalo, joka tässä toisen luvun jakeessa 13 mainitaan. Minä tiedän, missä sinä asut, siellä missä Saatana on valtaistuimensa, Saatanalla on valtaistuimensa. Silti tunnustat horjumatta minun nimeäni, etkä ole kieltänyt uskoasi minuun, et edes silloin, kun uskollinen todistajani Antipas surmattiin teidän luonanne, siellä missä Saatana asuu. Eli nikolaittain oppiin kuitenkin sitten Pergamossa suhtauduttiin jotenkin suvaitsevaisesti. Ja siinä tullaan esille, että puhutaan tämmöistä Pileamin opista. Ja jälleen meidän täytyy tuntea traditiohistoriaa, eli vanhan testamentin kertomuksia juutalaisuutta tässä tapauksessa ripauksen verran. Nimittäin tämä herra Bileamhan oli Israelin kansan profeettoja, ja hänen toimistaan kerrotaan siellä hyvinkin laajalti. Ja häntä pyydettiin kiroamaan juutalaisia, mutta ei hän siihen sitten suostunut, mutta vähitellen hän kuitenkin sitten sen ympäristön paineessa niin kuin vilpistyi pois tästä Jahve-uskosta, jos näin lyhyesti kerrotaan. Ja esimerkiksi Pietarin kirjeessä toisen Pietarin kirjeen toinen Pietarin kirje, toinen luku. Tässä voi käydä kohta niin kuin insinöörille, että ei löydy oikeaa kohtaa, vaikka mä oon niitä tänne laittanut tämmöisiä yksinkertaisia merkkejä. Toinen Pietarin kirje, toinen luku ja jae 15. Suoralta tieltä poikettuaan he ovat eksyneet ja lähteneet samalle tielle kuin Bileam, Peorin poika, joka mieltyi petoksesta tarjottuun palkkaan, mutta jota ojennettiin hänen rikkomuksensa tähden. Aasi, mykkäeläin, puhui ihmisen äänellä ja esti profeetan mielettömät aikeet. Se on hauska kertomus. Mutta olennaista tähän liittyen oli siis se, että tämä Bileamin oppi oli siis luopumista tässä tapauksessa kristillisestä perusopetuksesta ja ymmärryksestä. Niin kuin Juudan kirjassa tähän myöskin vielä viitataan. Nämä esimerkit osoittakoon siis sen, että sekä vanhan että uuden testamentin
liittymäkohtia löytyy tähän ilmestyskirjan vertauskuvastoon, joka meille ensi alkuun tuntuu aika oudolta. Katsotaan nyt, mistä Juuda löytyy tästä. Siellä todetaan näin, voi heitä, he ovat lähteneet Kainin tielle, palkan toivossa he ovat harhautuneet Bileamin jäljille, ja Koorahin tavoin he ovat kapinoinnillaan hankkineet itselleen tuhon. Tässä Juuda kuvaa näitä ihmisiä, jotka herjaavat sitä, mitä eivät tunne, sitä, mistä ovat luonnostaan järjettömän eläinten tavoin tuntevat ja saattavat itsensä tuomioon ja niin poispäin. Eli näitä Vanhan testamentin kertomuksia ja tapahtumia käytetään niin kuin tällaisena vertauskuvana peilaamaan sitä tilannetta, missä nyt tässä tapauksessa Pergamon seurakunta eli. Ja tämä saattoi käytännössä merkitä siis sitä, että tämän Bileamin opin seuraaminen merkitsi osallistumista keisarin kunniaksi järjestettyihin uhriaaterioihin pakanatemppeleissä, joihin usein naapurusto ja ehkä työtoverit ja muut haastuvat mukaan. Mutta niille, jotka seuraavat Johanneksen ohjeita, on tullut voittopalkinto, joka tässä jakeessa 17, sitten toisen luvun jakeessa 17 voittopalkinto kuvataan näin. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnalle. Sille, joka voittaa, minä annan kätkettyä mannaa ja valkoisen kiven. Ja siihen kiveen on kirjoitettu uusi nimi, jota ei tunne kukaan muu kuin sen nimen saaja. No niin, jälleen voittopalkintoa kuvataan Vanhan testamentin taustaa vasten. Tämä mannahan tässä nyt on meille varmaan helposti muistamme, miten Israelin kansa sai tätä mannaa syödäkseen erämaassa. Ja tässä varmaan voimme ymmärtää, että manna viittaa myöskin pyhään ehtoolliseen kristillisen seurakunnan keskuudessa. Mutta mikä sitten tällainen valkoinen kivi on, jonka uskovaiset saavat kerran taivaassa? Niin siinä tietysti valkoinen väri taas puhuu tästä taivaallisesta kirkkaudesta, itse Kristuksesta. Ja tietysti hän, joka meille kiven antaa, on itse Kristus. Ja niin kuin tässä sanotaan, että Kristus ja kiven saaja sitten sen uuden nimen kerran tietävät ja näkevät ja ymmärtävät. Tässä on hyvin kaunis kuva taivaan todellisuudesta, johonka ikään kuin viitataan tällaisella. Ja niin kuin me ehtoollista viettäessämme, mehän koko ajan olemme siinä, niin kuin alttarikin kuvaa, vielä tämä maan päällä vaeltava seurakunta ja jo perille päässyt uskon yhteisö. Että me emme elä vain tämän puoleista elämää, vaan uskossa elämme jo pyhää mannaa syöden, niin kuin Jumala antoi sitä kerran erämaassani ja Kristus antoi ruumiinsa ja verensä. Ja kerran me saamme sitten valkoisen kiven, jota voi hyvin ajatella myöskin kasteen kautta tätä nimen saamista, mutta kerran se on sitten vielä suuri salaisuus. Se on mielenkiintoista, että kun Raamatussa puhutaan taivaasta, josta ensi kerralla puhumme enemmän, niin usein nämä viittaukset ovat hyvin tällaisia niukkoja. Mä oon aina itse ihaillut Paavalin ilmaisuja, kun hän sanoo, että taivas on sitä, että saamme aina olla Herran kanssa. Tai ettei kenenkään mieleenkään ole tullut, miten ihana ja täydellinen ja levollinen paikka taivas on. Tässäkin nämä kuvat antaa kuitenkin sellaisen rohkaisun, että tänne suuntaan me olemme menossa. Tyatiran seurakunta ja koko kaupunki oli aikanaan varsin vauras. Ja kaupunki sijaitsi Tasangolla, missä kauppatiet kohtasivat. Ja kaupungin henkistä ilmapiiriä hallitsi keisarin palvonta niin kuin niin monesti niillä seuduilla. Ja eräänä ilmentymänä oli kaupungissa Apollo Tyrimnaioksen palvontapaikka tällaisena jumalallisena hahmona.
Ja tämä työtilan osoitettu kirje täydentää myöskin tätä Nikolaitosta sitä lahkoa ja esittelee tämän opin pohjalta syntyneen Isabel-kultin. Ja taas täytyy tuntea tripaushistoriaa, että kuka oli tällainen rouva Isabel. No vanhassa testamentissahan hän oli kuninkaan puoliso, joka oli foinikkialaista syntyperää, toisin sanoen ei juutalainen, jonka kuningas Ahab oli nainut. Ja tämä Isabel-rouva olikin tomera mamma ja toi voimakkaasti näitä omia uskonnollisia juutalaisuuteen vieraita oppia ja käytänteitä juutalaisten keskuuteen. Ja näin tämä nimi Isabel oli niin kuin hyvin tällainen pelottava ja varoittava esimerkki. Ja nyt tässä Tyatiran seurakunnassa vaikutti tällainen naisprofeetta, jolle sitten kyläläiset oli antanut lisänimen Isabel, koska hänen toiminnassaan oli samankaltaisia piirteitä, mitä he niin kuin muistelivat kuningas Ahabin ajalta. Ja nyt oli siis vaarana, että Tyatiran seurakunta ajautuisi mukaan tämmöiseen siveettömään elämänmenoon, niin kuin toisen luvun jakessa 20 sanotaan. Mutta sitä en sinussa hyväksy, että suvaitset tuota naista, tuota Isabelia, joka sanoo itseään profeetaksi ja johtaa opetuksellaan minun palvelijani harhaan, harjoittamalla siveettömyyttä ja syömällä epäjumalille uhrattua lihaa. Ja tällä siveettömyydellähän yleensä noihin aikoihin ymmärrettiin tällaista uskonnollista ja temppelirituaaleihin liittyvää siveettömyyttä ennen kaikkea, jonka liittyy myöskin tämä epäjumalle uhratun lihan syöminen. Ja varmaan se siveettömyys oli muutakin, mutta se nyt tietysti kohdentui keskeisesti näihin uskonnollisiin menoihin. Ja nyt tätä tuli kaikkea tällaista välttää, koska taustalla oli tämä apostolien kokousten päätös, niin kuin me hyvin muistamme. Ja tämä Tyatiran seurakuntakirja on myöskin varhaisempia todisteita kristillisen salatiedon, eli gnoosiksen ilmentymisestä. Nämä gnostikot väittivät, että he omaavat semmoisen korkeamman tiedon Jumalasta ja hänen salaisuuksistaan. Ja he uskovat päässeensä selville kaiken jumalallisen alkuperustuksesta, niin kuin toisen luvun jae 24 kuvaa näin. Mutta teille muille työtiralaisille, jotka ette seuraa tuota oppia, ettekö ole vihkiytyneet saatanan salaisuuksiin, niin kuin sanonta kuuluu. Teille minä sanon, mitään uutta taakkaa en pane teidän kannettavaksenne. Eli kunhan pysytte erossa näistä menoista ja epäille uhratun lihan syömisestä ja näistä juhlista. Ja keskitytte kristilliseen elämäntapaan ja myöskin kristilliseen jumalanpalveluselämään ja pyhään ehtoolliseen. Ja harhaoppeja on siis vastustettava, koska ne haurastuttavat seurakunnan niin kuin sisältäpäin. Ja sitä Johannes piti vaarallisena, koska heikentynyt kristillisyys ja uskon vakaumus, eihän se kestäisi vainojen aikana. Ja näin Johannes rohkaisee kristittyjä tunnustamaan värinsä. Ja tässä tulee jälleen yksi kaunis ja mielenkiintoinen yksityiskohta, kun Johannes puhuu sitten aamutähdestä. Tässä toisen luvun jakeet 26 luvun tai tämän kappaleen loppuun. Sille, joka voittaa, sekä joka loppuun asti noudattaa minun tahtoani, niin minä annan vallan hallita kansoja. Hän paimentaa niitä rautaisella sauvalla, lyö pirstoksi niiden saviastioita. Hän saa saman vallan, jonka minä olen isältäni saanut, ja minä annan hänelle
aamutähden. Jolla on korvat, sä kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Johannes rohkaisee kristittyjä siis tunnustamaan väriä, ja aamutähti tässä ymmärtääkseni on Jumalan pyhä henki, jonka Kristus antaa omilleen. Ja vertauskuvallisesti voimme ajatella, että seurakunta kestää lopun ajan yön pimeydessä juuri tämän aamutähden loistaessa, ennen kuin ikuinen aamu sitten lopulta valkenee. Ja tämä lupaus aamutähdestä haastaa kristittyjä tietysti valinnan paikalle. Seurataanko Kristusta, joka lahjoittaa meille aamutähden eli pyhän henkensä, vai alistutaanko keisarin palvontaan? Sardes oli kuuluisa valkoisesta villastaan. Kaupungissa sijaitsi hyvin suojaisessa paikassa maantieteellisesti, ja siellä asui myöskin runsaasti juutalaisia. Myöskin Sardeen seurakunta oli tuohon aikaan eräs merkittävimpiä varhaiskristillisyyden keskuksia. Seurakunnan ongelmana oli kuitenkin valvomisen heikkous tai sen puuttuminen kokonaan. Tämä turvallinen ja vauras olotila oli vienyt yhteisön vääränlaiseen varmuuteen. Sillä oli kyllä nimi elävien kirjoissa, mutta seurakunta oli hengellisesti lähes kuollut. Niin kuin 3:2-3 Johannes havahduttaa Sardeen seurakuntaa sanomalla: herää ja vahvista sitä, mikä vielä on jäljellä. Sitä, mikä oli jo kuolemaisillaan. Olen havainnut, että tekosi eivät täytä minun Jumalani vaatimusta. Muista, kuinka kuulit sanan ja otit sen vastaan. Tarkkaa sitä ja tee parannus. Ellet ole hereillä, minä tulen kuin varas yllättäen sinut hetkellä, jota et aavista. Niin, oli tehtävä siis parannusta, ja tässä minusta hyvin yksinkertaisesti ja selkeästi ikään kuin kuvataan tai kerrotaan, mitä parannuksen tekeminen on. 4 kohtaa. Ensinnäkin muista. Muista sitä aikaa, kun kuulit hyvän sanoman ensi kertaa. Ja kun kuulit sanaa, niin otit sen myöskin vastaan. Ja tarkkaa ikään kuin tätä prosessia. Että kun me seurakuntana kokoonnumme Jumalan sanan ääreen tai eri hengellisiin hetkiimme jumalauselämään, niin mehän kokoonnumme muistelemaan. Siis muistamaan sitä, mitä Kristus on kerran tehnyt. Ja mehän muistamme ja muistelemme evankeliumia. Ja kun me sitä kuulemme, niin evankeliumin voima saa aikaan sen, että me myöskin otamme sen uskossa vastaan. Ja nyt tätä pitäisi tarkata, ettei tämä nyt meiltä unohdu ja väljähdy. Tämä parannuksen tekeminen, joka on siis tällaista jatkuvaa prosessia, ei vain kerran tapahtuvaa. Joka aamu on armo uusi. Siitä meidän on lähdettävä. Sardeessa oli kuitenkin muutamia, jotka eivät olleet tahranneet vaatteitaan. Ja kun nyt kaupunki oli villan tuotannon keskuksia, niin Johannes käyttää vertausta tästä vaatteiden tahraamisesta juuri silloin, kun epäjumalan palvontaa tai keisarin palvontaa harjoitettiin. Puhtaat vaatteet tahraantuivat. Ja näin voitto tahrattomille takaa valkeat vaatteet ja vakuutuksen, ettei nimeä pyyhitä pois elämän kirjasta. Tämäkin on muuten mielenkiintoinen yksityiskohta, tämä nimi elämän kirjassa, josta oikeastaan voisimme lukea ihan tämän taas juutalaiseen perinteeseen palataksemme, ja meille tietysti kristityillekin totta kai tärkeään Mooseksen kirjan kohtaa, jossa meille kerrotaan näin. Toinen Mooseksen kirja, luku 32.
Ja sieltä sitten jakeet 30 ja 32. Seuraavana päivänä Mooses sanoi kansalle, te olette tehneet hyvin suuren synnin, minä nousen nyt vuorelle Herran luo. Ehkä voin sovittaa teidän syntinne. Sitten Mooses palasi Herran luo ja sanoi, voi Herra, tämä kansa on tehnyt suuren synnin, he ovat tehneet itselleen Jumalan kullasta. Puhutaan sitä kultaisen vasikan puuhasta. Ja sitten Mooses sanoi, anna anteeksi heidän syntinsä, mutta jos et anna, niin pyyhi minun nimeni kirjastasi. Silloin Herra sanoi Moosekselle, minä pyyhin kirjastani kaikkien niiden nimet, jotka tekevät syntiä minua vastaan. Mene nyt ja vie kansa maahan, josta olen sinulle puhunut. Minun enkelini kulkee sinun edelläsi, mutta tilinteon päivänä minä rankaisen kansaa sen synnistä. Näin Herra kuritti israelilaisia, koska he olivat yhdessä Aaronin kanssa tehneet sonnipatsaan, niin kuin nykyraamattu sanoo, kultaisesta vasikasta. Mutta yhtä kaikki tämä, että nimi on elämän kirjassa, ja kauhistuttavaa on se, jos se pyyhitään sieltä pois, niin on tässä myöskin Johanneksen vakava sana Sardeen seurakuntalaisille. Ja niin kuin Matteuksen evankeliumissa todetaan, niin aivan niin kuin tässä 3. luvun jakeessa 5, se joka voittaa saa ylleen valkeat vaatteet, enkä minä pyyhi hänen nimeään elämänkirjasta, vaan tunnustan hänet omakseni isäni ja hänen enkeliensä edessä. Niin tässähän myöskin muistamme Matteuksen evankeliumin 10. luvusta, jossa Jeesus sanoo, että miten hän tuntee omansa ja tunnustaa heidät isän edessä. Että hyvin tällainen keskeinen linja. Ja nyt olisi tärkeää, että hengellisessä mielessä vaatteet olisivat puhtaat ja olisimme puhdistautuneet Kristuksen veressä, niin kuin me usein sanomme hengellisesti. Filadelfia oli nuorin mainituista 7 seurakunnasta. Ja kyseessä oli rajakaupunki, josta kutsuttiin portiksi itään. Ja tuliperäinen maaperä tarjosi viljavan maaperän, ja viinin viljely olikin kaupungin tärkeitä elinkeinoja. Filadelfia kutsuttiin myöskin noihin aikoihin pikku Ateenaksi, koska siellä oli monia temppeleitä. Ja kaupunki oli kuuluisa uskonnollista juhlistaan, erityisesti viinin jumalaa palvottiin siellä pääkultissa. Filadelfian seurakunta oli vähäväkinen ja ulkonaisesti heikko, eikä yhteisöllä ollut paljonkaan vaikutusvaltaa siinä kaupunkiympäristössä. Tarvittiin siis paljon rohkaisua ja lohdutusta. Ja näin kirjeessä puhutaankin avainten vallasta. Kristus itse avaa ja päästää sisälle Jumalan valtakuntaan. Tässä muuten, kun näitä, niin kuin tiedämme, niin näitä seurakuntia on joskus sitten nimiä, myöskin vapaissa suunnissa käytetään. Filadelfiahan on aika yleinen, yleinen helluntai-seurakunnan nimi, koska se tässä seurakuntakirjeiden joukossa on hyvin tällainen toisaalta heikko, mutta sillä annetaan keskeinen tehtävä julistaa evankeliumia siellä omassa elämän ympäristössä, niin kuin 3. luvun jae 8 sanoo, minä tiedän sinun tekosi, edessäsi on nyt avoin ovi, minä olen sen avannut, eikä kukaan voi sitä sulkea. Sinun voimasi ovat vähäiset, mutta sinä olet ottanut sanani varteen, etkä ole kieltänyt nimeäni. Ja niinpä minä annan sinulle väkeä saatanan synagogasta, niitä valehtelijoita, jotka sanovat itseään juutalaisiksi, vaikka eivät ole. Minä panen heidät tulemaan luoksesi ja kumartamaan maahan jalkojesi edessä, että he ymmärtävät silloin, että sinä olet minun valittuni. Eli tässä Filadelfian seurakunta saa juuri tällaisen lähetystehtävän, niin kuin tietysti muutkin seurakunnat totta kai. Ja tässä kun puhutaan, että seurakunta saa uusia jäseniä saatanan synagogasta, niin siinähän tarkoitetaan näitä juutalaisia, jotka kiivailivat sen puolesta, että
vain syntyperäinen juutalainen kelpaa Jumalalle. Paavali oli aikanaan jo opettanut, niin kuin tässäkin Johannes liittyy siihen samaan, että todellinen ympärileikkaus on sydämen ympärileikkausta pyhässä hengessä. Ja myöhemmin kaikki tulevat ymmärtämään, että Jumalan todellinen Israel on kristillinen Jeesukseen uskova seurakunta. Ja tämä ei tarkoita sitä, että me nyt väheksyisimme historiallista Israelia. Mutta tämä uuden Israelin, niin kuin Paavali roomalaiskirjassa opettaa, niin se on se, jossa evankeliumi on toivon mukaan kaiken ytimenä, myöskin juutalaisia ja kaikkia varten. No, kirja päättyykin sitten Kristuksen paluun pikaiseen odotukseen. Tulee pitää kiinni uskosta Kristukseen, ja uskollisille luvataan nyt tässä tapauksessa 3 nimeä. Ja uudet nimet ovat osoitus taivaan kansalaisuudesta. Jakeessa 11 ja 12 kolmannen luvun mukaan kuuluu näin, että minä tulen pian, minä pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, ettei kukaan vie voittoseppelettäsi. Sillä joka voittaa, minä teen pylvään Jumalan temppeliin, eikä hän joudu milloinkaan lähtemään sieltä. Minä kirjoitan häneen Jumalan nimen ja Jumalan kaupungin nimen, uuden Jerusalemin, joka laskeutuu taivaasta Jumalan luota ja oman uuden nimeni. No, mitä nämä 3 nimeä nyt voisivat sitten merkitä, jotka perille päässeet tulevat saamaan ja joita taas niin kuin rohkaistaan meitä siihen suuntaan, että nämä 3 nimeä odottavat meitä. Voisimme ajatella näin, että ensinnäkin kristitty kuuluu Jumalalle, niin kuin tässä todetaan, ja pyhälle kaupungille, eli pyhälle hengelle ja Kristukselle itselleen. Ja kyllähän tässä nyt tietysti voisimme ihan liittyä Paavali Filippiläiskirjeen 2 luvun näihin keskeisiin opetuksiin, jotka Paavali on muuten kyllä saanut jo häntä vanhemmalta kristilliseltä sukupolvelta, kun tässä todetaan, että Jeesuksen nimeä kunnioittain on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Että mitä ilmeisemmin nämä 3 nimeä liittyy tähän varhaiskristilliseen uskon tunnustukseen. Ja siinä myöskin orallaan on tietysti pyhän kolminaisuuden salaisuus. Ja sitten on meillä vielä viimeisenä Laodikean seurakunta. En ole muuten yhtään kuullut Laodikean seurakunnan nimeä meidän kaikella kunnioituksella näitä vapaita pieniä seurakuntiamme kohtaan, koska se on näistä kirjeistä ainoa, joka ei saa oikein mitään myönteistä palautetta ylösnousseilta. Laodikea muuten oli Frygian maakunnan vaurain kaupunki, ja kauppateiden risteys toi vaurautta ja monia aatteita kaupunkiin. Ja kerrotaan, että kaupunki oli kuuluisa pankeistaan ja tekstilituotannostaan ja lääkärikouluistaankin, johon kirjeessä viitataan. Ja tämän seurakunnan oli perustanut Paavalin työtoveri Epafraas, josta Kolossalaiskirjeen 4. luvussa puhutaan. Ja tosiaan Laodikea eroaa muista seurakunnista siinä, ettei sen toiminnassa nähdä oikein mitään myönteistä. Seurakunnan heikkoutena on taipumus suostua erilaisiin kompromisseihin. Seurakunta on siis synkretistinen, eli se ei ole kuuma eikä kylmä. Se vähän niin kuin hyväksyy kaikenlaisia aatteita. Ja kristillisyys on siis väljähtynyt penseydeksi. Kastat ovat luopuneet tai luopumassa uskostaan. Ja kuitenkin elettiin tämmöisessä uskonnollisessa omahyväisyydessä. Sanottiin olevamme rikkaita, mutta oltiin hengellisesti köyhdytty huomaamatta. Ja hätkähdyttävintä on se, että seurakuntalaiset eivät itse oikein tunnista hengellistä tilaansa. Niin kuin tässä 3. luvun jakeessa 17 kirjoitetaan, että sinä kerskut, että olet rikas, entistäkin varakkaampi, etkä tarvitse enää mitään. Et tajua, mitä todella olet, surkea
ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Ja jos ajatellaan tässä nyt juuri näitä kaupungin edellä mainittuja teollisuutta ja vaikka tätä lääketiedettä ja muuta, niin tässäkin kuvataan seurakuntaa niin kuin tämän tyyppisillä vertauskuvilla. Mutta se, mikä tässä on kuitenkin sitten huomion arvoista, on se, että seurakuntaa kuitenkin edelleen pidetään kristillisenä seurakuntana. Ja jakeessa 19 alkaen, jokaista, jota rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Tee siis parannus, luovu penseydestäsi. Minä seison ovella ja kolkutan, jos joku kuulee minun äänen ja avaa oven. Minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voiton jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Laodikeaa pidettiin yhä kristillisenä seurakuntana ja Kristuksen rakkaus kohdistui Laodikean kaupungin seurakuntaa ja väkeäkin kohtaan. Ja heitäkin haastetaan parannuksen tekoon. Näin me olemme käyneet läpi nämä 7 lähetyskirjettä. Ja nyt lopuksi on hyvä vielä kysyä, että mikä merkitys näillä lähetyskirjeillä on sitten ollut kaikkina aikoina ja meillekin tänä iltana. Ja jos ajattelemme näiden lähetyskirjeiden luonnetta tällaisena yhteisenä sanomana, niin voisimme ajatella ja nähdä, että kirjeiden kautta käy ilmi kristillisen kirkon tuntomerkit kaikkina aikoina. Vähän asian seurakunnat olivat hyvin erilaisia keskenään, niin kuin huomasimme. Ja tämäkin auttaa meitä näkemään sitten toisaalta sen, että mikä olisi kuitenkin yhteistä historian eri vaiheissa. Ja tässähän me hyvin voimme peilata totta kai myöskin oman aikamme seurakuntaelämää ja yhteisöllisyyttä. Tietysti varmaan myöskin henkilökohtaista Jumalan suhdettamme. Ja miettiä ja kuulostella, että mikä näissä 7 lähetyskirjeessä tänä iltana minua erityisesti kosketti. Mutta itse ajattelisin, että keskeisiä yhteisiä tekijöitä tästä nyt ainakin 4 löytyy. Eli ensimmäisenä jokainen kristillinen seurakunta tai paikallinen kirkko edustaa koko Kristuksen maailmanlaajaa kirkkoa. Ja näin me sanomme, että Jumalan kansa ei ole minkään niin kuin yhteislaskun tulosta, eikä mikään tämmöinen iso suuri organisaatio, vaikka on suuria kirkkoorganisaatioita. Rooman kirkko nyt eritoten yli 1 miljardi jäsentä. Tämä tarkoittaa sitä, että Kristuksen kirkko elää, vaikka jokin sen osista kuolisikin. Ja nytkin me elämme tällaista häkellyttävää aikaa, että näyttää siltä, että Euroopassa, niin kuin meillä Suomessakin, kristillinen elämäntapa on niin kuin haurastumassa. Mutta samaan aikaan me kuulemme viestejä maailmalta, jossa kristilliset kirkot ja yhteisöt kasvavat voimakkaasti. Eteläisessä Amerikassa, Afrikassa ja erityisesti Aasiassa, Kiinassa ja Korean suunnalla. Toisekseen, ja näin ollen voidaan vielä tähän edellä sanottuun, että jokainen seurakunta ja pienikin uskon yhteisö on niin kuin, voisi sanoa, että se on ehjä Kristuksen seurakunta. Eli siellä, missä Jumalan sana ja sakramentit on läsnä ja Pyhä Henki toimii, niin Kristus on läsnä omiinsa keskellä. Toiseksi kääntyminen ja parannuksen tekeminen on aidon seurakunnan tuntomerkki, niin kuin varmaan myöskin yksityisen kristityn. Niin kuin huomasitte, niin kaikissa lähetyskirjeissä Johannes haastaa ja pyytää Kristuksen puolesta, että tehkää parannus ja kääntykää niissä asioissa, mitkä nyt näyttävät uhkaavan yhteisöä. Kolmanneksi me näemme, miten Kristuksen kirkko on samalla kertaa uusi ja vanha. Vanhurskas, eli Jumalalle kelpaava ja toisaalta hyvinkin heikko ja syntinen ja hauras. Taivaallinen yhteisö, mutta myöskin täällä maan päällä vielä elävä. Ja neljänneksi,
joka on koko ilmestyskirjan varmaan sellainen yksi keskeinen suuri sanoma ja punainen lanka, on se, että seurakunta odottaa Herransa paluuta kunniassa. Ja tämä on kaiken rohkaisun ja lohdutuksen näky, jota ilmestyskirja avaa, joskin vähän pelottavin ja oudoin kuvin, joihin me joskus saatamme jopa hämmentyä ja loukkaantuakin, joka vaatii paljon tätä traditiohistorian tuntemusta ja myöskin sen ajan elämäntavan tuntemusta. Ja tietysti viime kädessä sitten Jumalan sana ja Johanneksella on ihan oma hengellinen eskatologinen viestinsä, joka ei nouse mistään traditioon eikä muun pohjalta sellaisena, vaan on aito ja omaperäinen. Ja näin tämä Herran paluun odotus on jokaisen elävän seurakunnan myöskin merkki. Vaikka me emme tiedä, milloin hän tulee, niin meitä kehotetaan valvomaan. Ja on sanottu kauniisti, että Jeesuksen ylösnousemus oli kuin salaman välähdys. Hänen toinen tulemuksensa on kuin ukkosen jyrähdys. Ja nyt me elämme näiden ilmiöiden välistä aikaa. Ja sen ajan kulua ei kukaan tiedä, mutta me hyvin ymmärrämme oman kesäkokemuksenkin pohjalta, mitä merkitsee, kun salama välähtää. Ja sitten on se hetki, jota me saatamme laskeskellakin, että kuinka kaukana ukkonen on. Ja sitten tulee se jyrähdys. Näissä mietteissä me tänä iltana olemme tutkineet nyt ilmestyskirjan lähetyskirjeitä 7 Aasian seurakunnalle, ja jos Jumala suo, niin tästä jatkamme sitten marraskuun alkupuolella. Nyt me yhdessä vielä rukoilemme. Me kiitämme sinua, ylösnoussut Kristus, että sinä olet seurakuntasi keskellä ja puhuttelet meitä näiden vanhojen seurakuntakirjeiden kautta, jossa on myöskin paljon tuoretta ja tähän hetkeen ja meidän elämäämme koskettavaa. Lohduta nyt, Herra, meitäkin ja rohkaise meitä tunnustamaan värimme ja nöyrästi, mutta määrätietoisesti elämään reilusti kristittyinä. Ja pitämään esillä evankeliumin hyvää sanomaa ja lohduttamaan toisiamme sillä, että kestämme yhdessä, koska meillä on yhteinen päämäärä ja lupaus siitä, että sinä itse pidät meistä huolen. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon, ystävät, kaikkien meidän kanssamme nyt. Aamen.